Haluatko erottautua kilpailijoista ja tarjota asiakkaillesi enemmän arvoa? Tietenkin haluat, mutta miten? Kilpailuedun löytäminen on yllättävän haastava. Se syntyy muutaman timanttisen ajatuksen yhdistelmästä. Strategia on usein vain hygienia-strategia, jossa fokusalueet on yleisiä liiketoiminnan hyveitä. Hygieniastrategialla pääset korkeintaan samalle viivalle kilpailijoiden kanssa et askeleen edelle. Sisäisesti voidaan hyvinkin uskoa, että ollaan niin erilaisia, mutta todellisuudessa etumatkaa ei ole. Kiteytä strategian juju timanteiksi ja hiotkaa ne yhdessä arvokkaaksi kilpailueduksi. Varmista, että fokusalueesi vahvistaa timanttien jujua. Jujun kirkastaminen on liiketoiminnan suuri boosteri.